Peli käy! Fuck! Ammu kerran. Ai saatana. Nyt sä ammuit kerran. Sun täytyy käydä respaamassa. Joo, joo. Mika. Joo, mä tiedän. Et sä osunut muhun? Anna nyt muhun osu. Hyvä. Sain yhden mun. Okei. Granaatti! Kyllä mä sanoin, että yksi granaatti on yksi laukaus, mut ei se mitään, se meni ohi. Osuma! Pitäis vaan ampua, perkele. Osuma! Et sä saa tää takat mitä aikaiseksi, etene! Pukko! Osuit muhunkin. Osuma! Ai vittu, mitä tästä pääsi?
Oi, meni mäkäyrissä paljon. Ai ai. Yksi varasinkaan nähäkin. Tuli eteenpäin. Kummalla. Ota vaan! Ai vittu. Ihan ylimielisesti menin tästä. Sain kaksi. Joo, mä tiedän. Niin ampu. Osu muhunkin. Mä olen tää seinän takana yksi. Okei. Hyvä pois. Aseeseen. Mitä? Meinaaks? No, pidetään niin sit. Osu mua. Huh.